Tässä kohtaa olen havainnut, että monilla on tapana muistella sitä, että miten he tulivat politiikkaan 1- tai 2-vuotiaana. Mutta minulla on vähän erilainen tarina. Kuulun siihen epäpoliittiseen sukupolveen, joka tuli teiniliiton jälkeen, eikä halunnut koskea politiikkaan pitkällä tikullakaan. Kyllähän me menimme toki valtiotieteelliseen opiskelemaan ja osallistuimme kaikkeen, mutta teimme sen sitoutumattomina. Perustimme jopa sitoutumattomat ry:n, joka voitti Helsingin yliopiston ylioppilaskunnan vaalit ja sitten Jyväskylän, ja jotkut politiikan tutkijat ovat sanoneet, että jos sitoutumattomat ry olisi halunnut rekisteröityä puolueeksi, niin siitä olisi ehkä tullut jotain muuta kuin mitä vihreät sitten tekivät. No, joka tapauksessa me inhosimme politiikkaa, meille se oli kähmintää, rähmällään oloa. Meidän vuosikerrasta kukaan ei mennyt politiikkaan, paitsi yksi Luopio, ja hänkin sortui vasta 50-vuotiaana. Me menimme toimittajiksi liike-elämään, järjestöihin, minustakin tuli mainostoimittaja, ja päädyin kyllä kirjoittamaan 3 valtakunnalliset vaalikampanjat SDP:lle ja 2 vihreille, mutta itse en halunnut ehdolle. Kunnes sitten kerran 48-vuotiaana joukkueen johtajana Tikkurilan palloseuran harkoissa eräs isä, Kimmo Jääskeläinen, tuli kysymään, että voisinko nyt harkita. Ja ajattelin silloin, että no niin, olisihan se todella tärkeää vapaaehtoistyötä. Ja ehkä minä tämän ikäisenä sitten olisin vähän kärsivällisempi kestämään sitä pitkäpiimäistä kokouksissa istumista. Ja voi veljet, en arvannut, että se olisi näin pitkäpiimäistä ja näin mielenkiintoista. Tämä on ollut mielettömän hienoa saada oppia uutta tietoa maailmasta jatkuvasti ja aina etunenässä. Ja on ollut valtavan kiinnostava oppia, miten päätökset neuvotellaan. Varmasti olin aika heikko siinä alussa, pikkuhiljaa. Ja hirmu kiva tutustua kaikkiin teihin jänniin tyyppeihin täällä. Mä muistan mun ensimmäisen opetuslautakunnan seminaarin, kun kysyin valtuutettu Sainiolta, että kauanko hän on ollut mukana. Se oli noin 10 vuotta sitten, ja hän vastasi, että 26 vuotta. Ja silloin mä parahdin, että herranjestas, sehän on jo 2 elinkautista. Minä en kyllä ala niin pitkää kakkua istumaan, ajattelin. Mutta viime torstaina Sainio sanoi, että vannomatta paras. No onneksi meillä on fiksut äänestäjät, jotka pitävät huolen, että valta välillä vaihtuu. Ja mielestäni meillä on juuri nyt kaikkien aikojen paras valtuusto. Meillä on aktiivinen, asiantunteva, osaava, hyvää yhteistyötä tekevä valtuusto. Vaan kuka tietää, ehkä ensi kerralla tulee vielä parempi. Kiitos äänestäjille, kiitos valtuustolle, kiitos virkamiehille, että mä saan olla tällä kaudella teidän kanssa yhteistyötä tekemässä. Kiitos.